Moi, se on Jusu täällä taas. Tässä on mun isä ja mä käskin teidän kysyä kysymyksiä mun isältä, joten sä pääset vaan suoraan vastaamaan näihin tästä näin. Valitset sieltä vaikka semmosia järkeviä tai silleen niin kuin suurin piirtein järkeviä, koska siellä on varmaan niitä tosi hauskoja samoin vittun paskoja kysymyksiä. Ensimmäiseen kysymykseen en vastaidu asiaa tutkinut. Onko Jusu vahinko? No ei todellakaan. Kuinka pitkä? 180. Onko olevat hik? Niin, shik. No kai se on. Mikä on MP Vasemmistoliitto? Se on niinku mielipide. MP on mielipide. Vasemmistoliitto on ihan hanurista. Tissit vai perse? Tissit. Onko Jusu rauhallinen? No ei se rauhallisempi kuin isänsäkin. Se on taas joku onnistunut kirjoittaa Alisan nimen väärin. No, mielipide Alisa ja Jussi. Pitäisikö olla mielipide? Oletko miesten mies vai naisten mies? No, on kyllä yleensä ollut naisten mies. Jos olisit miesten mies, niin täällä ei varmaan olisi mua maailmassa. Että No ei varmaan olisi kahta penskaa. Enkä olisi ollut naimisissa kerran ja asut naisen kanssa. Oletko alfa? No ehdottomasti. Kuka siellä kellarissa on? Tiskikone? Ei, pyykkikone. Haista vittu. No, olin kyllä haistanut aika monta kertaa, että ootko kade siitä? Ootko ylpeä pojastasi? No kyllä mä nyt oon. Mene töihin. Mä joku siellä sanoi, että mene töihin. Mene itse saatana töihin. Mene saatana itse töihin. Niin, ja perusta myöskin itse yritys, niin kuin minä. Lämpi kortsumerkki. En tarvi, en käytä. Onko Jusu helppo lapsi? No ei todellakaan. Ei ainakaan joskus ollut. Nyt se on ehkä helpompi, kun ei tarvitse katsella sitä. Lempi hento, en katsele. Oletko koskaan pettynyt poikaasi? No varmaan jokainen vanhempi joskus pettyy lapseensa tavalla tai toisella. Kun paljon nousee penkistä? En tiedä, kun en ole kokeillut, mutta sen mä tiedän, että kyllä sieltä nyt reilu 100 kiloa nousee, jos on tarvis. Onko paljon työstressihuolia? Sopii kokeilla näitä yrittämistä. Sitten tietää, kuinka vahinko Jusu oli asteikolla 0-10. No varmaan 0. Onko köyhä? No mä oon kyllä rikaska. Natsi? En. Kommunisti? No, en oo ollut enää vuosikymmeniä. Missä välissä sä oot ollut kommunisti? Joskus nuorempana. En oo oppinut ajattelemaan asioista. On myöskin käyty natsikausi läpi joskus, mutta sitten kun tulee niin kun ajatelleeksi asioita, niin huomaa, että ei kaikissa asioissa ole järki. Kyllä sellaisia asioita, näin kuuluu mulle, ja noin ei kuulu muille. Onko Jusu narkkari? No äitisen mielestä varmaan. Kuusee tulee käyttöä mettällä. Vähän turankin harvoin. Ehkä kesällä enemmän. Kuinka paljon Jusu nostaa penkistä? En kyllä kauheasti. Alisa... Näyttäisi vähän siltä, että yläriin siti kuulee kyllä paljon nostella. Mä eikö nostaa Alisan maasta, mutta se on painavin asia, mitä mä oon yrittänyt ikinä nostaa. Mistä aseesta tykkään eniten? MG423 kolmijalkaisella jalustalla. Kova peli. Tykkäätkö ES? No enpä juo energiajuomia. Siinä taisi olla kaikki kysymykset. Tuosta saa varmaan sen näpsäkän kysymys. Tuokio. Todennäköisesti. Ei kai meillä muuta. Siellä se Marko voi taas.